Silityslauta on huipputukeva. Teline sopii kaikille vakiokokoisille höyrysilitysraudoille. Taitettava teline säästää tilaa ja siinä on korkea turvareuna. Kaunis, käytännöllinen ja ergonominen. Silitysrauta on aina oikealla korkeudella. Silityslauta on erittäin tukeva ja siinä on tavallista suurempi metallinen teline höyrysilitysraudalle. Telineeseen sopivat niin vakiokokoiset höyrysilitysraudat kuin tavallisetkin silitysraudat. Puuvilla päällisessä on joustava vanukerros ja päällinen on tehty pysymään tiukasti omalla paikallaan. Fiksussa silityslaudassa on turvalukitus, joka varmistaa, ettei lauta taitu vahingossa kasaan. Tämä ominaisuus on erityisen tärkeä, jos taloudessa on pieniä lapsia. Myös rungon lukko estää silityslautaa taittumasta auki tahattomasti. Erittäin fiksu silityslauta, jossa on tavallista tukevampi runko ja leveämpi silitysalue, sopii erityisesti liinavaatteiden ja muiden suurikokoisten tekstiilien silittämiseen. Silityslauta on laadultaan erinomainen ja sillä onkin 10 vuoden takuu.